Leena Tammela, paljon onnea Suomen mestaruudesta, jonka iskit tuossa juuri A-tyttöjen nyrkkeilyissä puolisentoista viikkoa sitten. Kiitos. No, mikä fiilis? Kysytään aina urheilijoilta tuommoisen mitalin jälkeen. Aivan mieletön. Se tuli ihan puskista se voitto. Minkälainen loppuottelu oli? Oliko ottelu tiukka vai menikö niin sanotusti heittämällä maaliin? Oli se aika selkeä, että mä vein ja toinen vähän himmaili siinä sitten. No mites valmentajan silmiin, mitenkä katselit tuota ottelua, kun Johanna kehässä oli iskemässä? Ylpeänä tietenkin. Teki niin kuin piti ja mitä oltiin suunniteltu ennen ottelua. Ja tavoitti suurin piirtein tai teki kaiken, mitä pyydettiin ennen ottelua ja erätauolla. Ja muutti tekniikkaa sellain ja taktiikkaa, mitä oltiin sovittu aikaisemmin. Muutteli sitä mukaan per erä aina. Hyvin tyttö kuunteli ja pyrki toteuttamaan kaiken, mitä oltiin sovittu. Sieltä se voitto sitten tuli. Lopputulos oli toivottu. Kyllä. Johanna, kuinka kauan olet nyrkkeilyä tosissaan harrastanut? Kunnolla mä oon nyt reenannut sitä 1,5 vuotta. Minkälainen on tyypillinen treeniviikkosi? 4 ohjattua reeniä ja sitten omatoimisia 5. Noin. Suurin piirtein. No, minkälaisin tavoittein valmentaja lähdet Johannaa viemään tästä eteenpäin? Ensi kaudella olisi tarkoitus lähteä Pohjoismaihin jonnekin lyömään joku iso turnaus, tai sitten katsotaan, miten lähtee syksy kulkee eteenpäin. PM on yksi tavoite siinä listalla, että joko joku isompi kansainvälinen turnaus rajojen ulkopuolella tai sitten suoraan PM:iin. Riippuu, mitä kotimaassa menee. No nyt kun on kyse nuoresta nyrkkeilijänaisesta, onko joku semmoinen osa-alue, mitä erityisesti kehitetään juuri tässä vaiheessa, vai pitääkö taktisesti keskittyä sekä tekniikkaan, taktiikkaan ja fyysiseen kuntoon kaikkiin yhtä aikaa? No ei oikeastaan, jos sulle ei ole mikään muu kuin maltti. Maltti on se, että tykkää olla vähän liian innokas lyömään. Taito on ja nopeutta on, mutta malttia vähän tarvitsee saada lisää vielä. Mutta hyvin se on lähtenyt menemään, että rupeaa pää pitämään jo kylmänä. No, mitkä ne seuraukset siellä kehässä sitten on, jos se maltti pettää? Se rupeaa menemään vähän ryntäilemiseksi ja se vähän sekoo sitten koko oma nyrkkeileminen siihen. Mutta koko ajan joka ottelu, mitä ollaan käyty, niin aina se menee parempaan ja parempaan suuntaan. Ja tässä on nyt lopputulos sitten isoissa kisoissa. No, Boxing Club Nokia on nostanut nokialaista nyrkkeilyä niin kuntoilumielessä kuin sitten vakavammassa kilpailumielessäkin ylöspäin. Mitenkä sä, Jani, luonnehdisit nokialaisen nyrkkeilyn tilaa tällä hetkellä? Hyväksi. Et meillä on tosiaan junioritoiminta, että lähtee jo niin kun nyrkkeilykoulusta 7-vuotiaasta ylöspäin. Ja sitten on kuntopuolella on pitkälti toista sataa harrastajaa. Ja nyt meitä on kilpapuolella on sitten 10-15 aktiivista harrastajaa. Et se on lähtenyt tosi hyvin nyt käymään viimeisen vuoden aikana. Ja koko ajan totta kai uusia harrastajia, tervetuloa salille, ja niitä aina tarvitaan. Ja sitä kauttahan me kehitetään touhua sitten enempi eteenpäin. Mutta hyvällä mallilla on tällä hetkellä, mitä oli niin kun esimerkiksi vuosi sitten, kun mä menin, niin ollaan aika paljon menty eteenpäin siitä. Niin kuin kilpapuolella. No, Johanna, kultamitali varmaan kannustaa eteenpäin. Mistä unelmoit nyrkkeilyn saralla? No, voitoista, ja olisihan ihan niin kuin oikeasti aikuisten Suomen mestaruus ihan kiva ja ammattilaisen urasta. Mutta siihen on vielä matkaa. No, tavoite on kuitenkin kunnianhimoinen. Teillä on hyvä yhteistyö. Vielä kerran onnea tästä menestyksestä ja parasta menestystä myöskin jatkossa teille. Kiitos. Kiitos.